No niin, kello on nyt tasan 3. Tervetuloa kaikki tähän webinaariin, joka käsittelee siis paloturvallisuutta. Lyhyesti tässä ensin hieman itsestäni, eli johdan meidän Retta Plus-palveluita ja niistä pikkasen lisää, mutta tässä käyn läpi, mitä me tullaan käymään tänään läpi tähän lakiin liittyen, lakimuutoksiin ja näihin palveluihin, eli mitä laki sanoo, mitä tämä tarkoittaa käytännössä, mihin laki vaikuttaa erityisesti, ja sitten tietysti tästä Retta Plus, meidän älykkäästä ratkaisusta palovaroittimien huolenpitoon. Vähän pikkasen hinnoittelusta, paloturvan kokonaistarjonnasta, mitä se vaatii, se paloturvallisuuden ylläpitäminen, minkälaista pitkäaikaista suunnittelua ja mitä toimenpiteitä kannattaa tehdä ja missä tahdissa minkä jälkeen. Käydään läpi pelastussuunnitelmaa, riskitarkastusta, väestönsuojaa, sitten tätä toimitusprosessia. Mulla on täällä ilo ja kunnia, että mulla on mukana meidän alihankkeemme Safetum Oyn toimitusjohtaja Teemu Kajava. Tervehdys vaan kaikille, erittäin mukava olla matkassa ja erittäin ajankohtainen aihe. Kiitoksia kutsusta. Kiitos ja kiva, että pystyt olemaan täällä meidän kanssa, Teemu. Teemu on todellinen asiantuntija tähän liittyen. Ja sitten loppuosio tullaan vetämään kysymyksiä ja vastauksia tähän pelastuslain muutoksista. Eli kun te laitatte tuonne kysymyksiä, niin me ei niitä heti alkuun käydä läpi, eikä puolessa olissakaan, niin älkää vaipuko epätoivoon. Tulemme siinä loppuvaiheessa, niin kuin tuossa aikataulusta pystyy päättelemään, käymään läpi näitä teidän kysymyksiä ja annetaan toivottavasti oikein hienoja ja hyviä vastauksia näihin teidän kysymyksiin. Ihan pikkasen tästä Retta Plus-palvelukokonaisuudesta ja vähän paljastan itsestäni sen verran, että mulla on isoveli, joka kun mä aloitin Rettalla 3 vuotta sitten, sanoi, että jaha, tämä isännöintitoimisto on töihin, jaha, selvä. Hän on vähän semmoinen haastavampi tyyppi välillä. Niin vaikka hänen taloyhtiötään ei isännöi Retta, vaan joku muu, niin hän sanoi mulle, että voisiko, kun sä meet sinne Rettalle, voisiko tehdä sillä lailla, että mun isännöitsijä olisi proaktiivinen, mun isännöitsijä joskus ehdottaisi jotain. Että se vaikka tulisi sinne vähän niin kuin taloon ja potkisi renkaita ja heittäisi ajatuksia ja ideoita, mitä toimenpiteitä voisi tehdä, jotta tämä kiinteistön hoito ja kiinteistön ylläpito ja hallinnointi sujuisi paremmin. Ja tämän mielessä, kun mä tulin tänne taloon töihin, niin rupesin miettimään, että itse asiassa se, mitä mä haluaisin tehdä, on luoda parasta arkea palvelu kerrallaan. Ja niin muotoutui nämä Retta Plus-palvelut, jotka on tämmöisiä palvelukokonaisuuksia, mitä Retta tuottaa asiakkaidensa iloksi. Ja tämä parasta arkea palvelu kerrallaan tietysti kuuluu ensisijaisesti meidän asiakkaille, mutta mä itse tykkään miettiä, että myös sinne isännöitsijään päin, että hänenkin päivänsä olisi pikkasen sujuvampi ja hänellekin saataisiin tämä parasta arkea palvelu kerrallaan. Että kun isännöitsijä ja asiakkaat on tyytyväisiä, niin mehän sitten ollaan kaikki tyytyväisiä. Ja nyt pikkasen tästä palovaroitin palvelusta ja se, miten me ollaan lähdetty tekemään tätä meidän tavoitetta, eli tämä parasta arkea palvelu kerrallaan, on tämän meidän mission kautta. Ja tämän tehtävä on neuvotella meidän asiakkaille valtakunnallisesti laadukkaimmat ja kustannuksiltaan kokonaisedullisimmat palvelusopimukset. Ja minkä takia puhun tässä kokonaisedullisuudesta on se, että aina kun katsotaan niin kuin kiinteistön elinkaarta, niin näiden Retta Plus-palveluiden tulisi olla kokonaisedullisimpia. Eli laadukkaita, hyviä tuotteita ja palveluita, joita meidän asiakkaiden ja kilpailijoiden on hankala saada mistään muualta. Yleensä niitä ei ole olemassakaan samalla laajuudella. Ja sitten tietysti saadaan tämmöinen niin kuin laadukas kokemus ja että asiat tapahtuisi sovittuna aikana, sovittuna hetkellä. No miten nämä Retta Plus-palvelut sitten oikeastaan on? Ja älkää olko huolissanne, tämä on vaan tämmöinen alkukaneetti näistä Retta Plus-palveluista. Pian päästään tuohon lakimuutokseen, joka on todella vavisuttava kokonaisuus siinä mielessä, että se koskee ihan kaikkia taloyhtiöitä koko Suomessa. Sanoisin, että Hangosta Petsamoon, mutta Petsamo ei ole enää niin kuin osa tätä kokonaisuutta, niin sanotaan, että Hangosta pohjoiseen niin sanotusti. No, Retta Plus-palvelut ovat tuotteistettuja palveluja ja etuja, jotka tuovat kiinteistölle säästöjä ja jopa tuhansien eurojen tuloja mahdollisesti. Se on tietysti yksi osakokonaisuus.
Mutta se pääasia, mitä me halutaan, on se, että helpotetaan kiinteistön hallintaa ja parannetaan turvallisuutta. Koska isännöitsijän yksi tosi tärkeä tehtävä, ja nyt on hyvä tietää, että isännöinti on 98% siitä, mitä me Rettaalla tehdään, ja sen täytyy olla todella laadukasta ja hyvin toimivaa tekemistä. Isännöitsijän yksi velvollisuus on huolehtia siitä, että kiinteistön turvallisuus on kunnossa. Millä lailla hän sitä huolehtii? Hän kertoo sitä hallitukselle ja sanoo, että hei, nyt olisi tämmöisiä juttuja, että päätettäisikö tästä asiasta. Sitten hallitus sitten tekee tarvittavat päätökset, mitä on niin kuin kiinteistön olotilaan ja lähi- sekä pitkällä tähtäimellä tulevaisuuden tarpeisiin nähden, mitkä on niin kuin niiden etujen mukaan. Niitä sitten päätetään. Me mahdollistetaan tuhansien kiinteistöjen ostovoimalla uniikkeja palveluita. Eli normaalisti, kun mä tässä, vaikka mä näytän tosi nuorelta, niin kohta 20 vuotta tulee täyteen kiinteistö- ja rakennusalalla, niin mä olen huomannut sen, että usein kun yksittäinen kohde tai taloyhtiö kysyy hintoja, niin voi olla vähän hankala saada tarjouksia, niitä ei hirveän montaa tule. Ja jos tulee, niin ei sitten ole millään lailla niin kuin suhteessa siihen ostovoimaa, jonka taloyhtiö ajattelee omaavansa, niin me ollaan sitten tehty sellainen uusi maailma, jossa taloyhtiön ostovoima on jotain aivan muuta kuin naapurikiinteistöllä. Mä sanoinkin joillekin rettalaisille, että mä tuun tekemään teidän työnteosta niin kivaa, että ette koskaan halua vaihtaa työnantajaa. Ja toivottavasti asiakkaillekin tulisi sellainen ajatus, että onpa Rettalla mukava olla ja onpa hyviä juttuja täällä. No niin, nyt kun tulee tämä palovartin palvelu, tämä lainmuutos, mitä laki sanoo? Asuinhuoneistojen palovaroittimen ylläpitovastuu siirtyi jo asukkaalta taloyhtiölle 1.1.24 tämän vuoden alussa. Se tarkoittaa siis sitä, että tämä ylläpitovastuu siirtyy taloyhtiölle pelastuslain uudistuksen myötä. Ja tämä siirtymäaika tälle muutokselle on 2025 loppuun mennessä. Nyt meillä on kysymysosio myöhemmin, mutta moni on kysynyt multa, että Jaron, että mitä tämä nyt oikeastaan tarkoittaa? No, tämä tarkoittaa siis sitä, että se laki on tullut jo voimaan, eli taloyhtiöiden vastuulla on jo ylläpitää näitä palovaroittimia, jotka on huoneistoissa, mutta siinä on siirtymäaika, eli lainsäätäjä suuressa viisaudessaan on ymmärtänyt, että me ei ihan niin kuin näihin 88 000 taloyhtiön Suomessa tulla asentamaan näitä palovaroittimia niin kuin yön yli, jolloin sille on annettu siirtymäaikaa. Mutta nyt on hyvä myös ymmärtää se, että jos kauhean myöhään lähdetään tekemään, sitten kun se siirtymäaika loppuu, niin sitten saattaa olla myöhässä ja sitten voi tulla kaiken näköisiä keskusteluja viranomaisten kanssa vuonna 2026 alkaen. Sitä me koetaan tietysti välttää ja huolehtia tästä teidän asiasta nyt jo etukäteen. No, mitä tämä tarkoittaa käytännössä? Tarkoittaa käytännössä sitä, että taloyhtiö on jatkossa velvollinen huolehtimaan siitä, että asunto varustetaan riittävällä määrällä palovaroittimia ja että ne pidetään säännöllisesti toimintakunnossa. Huoneiston asukkaan vastuulla on ilmoitusvelvollisuus omistajalle palovaroittimien muiden laitteiden vioista. No, mihin tämä nyt vaikuttaa sitten erityisesti? No, lakimuutos vaikuttaa erityisesti kerros- ja rivitaloihin, joissa palovaroittimen puuttuminen tai toimimattomuus voi vaikuttaa myös naapuriasuntojen paloturvallisuuteen. Ja tämän lakimuutoksen kertakaikkisena tavoitteena on edistää ihmisten turvallisuutta. Kyllä me kaikki ollaan huomattu omastakin elämästämme, että ihan jokaisessa asunnossa ei välttämättä ole ollut se palohälytin, siis sitä ei välttämättä ole ollut ollenkaan. Ja sitten myös se näkökulma, että onko se ollut riittävänlaisessa kunnossa, onko sitä testattu, kuinka moni jaksaa kerran vuodessa omaa kotipalohälytintään käydä testailemassa, ei ehkä ihan kaikki, niin sen takia varmaan tämä lakimuutos on sitten otettu käyttöön. No, pikkasen mietitään tässä lisää, että me ollaan yritetty miettiä tätä asiaa siltä kulmalta, että miten saataisiin tämä arki mahdollisimman jouhevaksi. Eli koetettaisiin vähän päästä pois siitä niin kuin sen kiinteistön hukan ja tehottomuuden ylläpitämisestä, eli koetettaisiin vähentää näitä käyntejä sinne huoneistoon, jos se on vain mahdollista, koska se on sitten aina pitää laputtaa ja selvittää ja ilmoittaa, ja sitten joku ei ollutkaan kotona, kun piti olla, tai siellä olikin koira tai kilpikonna tai mikä boa käärme siellä nyt saattaa olla ihmisillä kotona, joka estää sinne
asuntoon menemisen. Jolloin ruvettiin miettimään, että hei, tarvitsisi varmaan saada joku älykäs ratkaisu. Joku sellainen ratkaisu, mitä voitaisiin tehdä ilman, että sinne asuntoon tarvitsisi mennä. Ja varmaan sitten se tarkastaminen olisi vähän halvempaakin. No, tähän otettiin tämmöinen asennuspalvelu avaimet käteen mallilla, jossa asennukset suoritetaan pelastuslain vaatimusten mukaisesti ja asennukset suorittaa koulutettu paloturvallisuusasiantuntija. Ja sitten tulee tämä tarkastuspalvelu vuosittain, jossa varmistetaan palovaroittimen toiminta, asiakkaalle toimitaan raportti tarkastuksesta. Tässä on sitten näissä patterilla toimivissa palovaroittimissa on digitaalinen kaukoluente, jolloin asukkaita ei häiritä. Ja tämä palvelu siis on käytössä paristokäyttöisiin palovaroittimiin ja tarkastuspalvelun yhdistettävissä myös pelastussuunnitelman päivityspalvelu. Vaihe 3 on sitten tämä, että huoltopäiväkirja pelastussuunnitelmassa. Se on yhdistettävissä taloyhtiön pelastussuunnitelmapalveluun, käyttöohjeet on luettavissa ja tulostettavissa. Ja sitten on myös olemassa tämmöinen call center 247, jossa asiakaspalvelun tuki- ja vika-ongelmatilanteisiin vastataan. Siellä on vikailmoitusten vastaanotto, välitys ja käsittely. Ja nyt mä joudun tuottamaan pettymyksen kaikille teille kuulijoille, että tämä ei siis sisällä hälytysajovalmiutta kohteelle, eli sitten Retta Plus ambulanssi ei ilmannut paikan päälle, jos joku siellä sinne soittelee, vaan ihan autellaan näissä asiakaspalvelun tuki- ja vika- ja ongelmatilanteissa. No, pikkasen sitten tätä vähän hinnoittelua sitä paristokäyttöisissä, eli on tämä käyntimaksu älypalovaroittimista 86 € sisältäen alvin. Me koitetaan aina ilmoittaa, että alvi näissä hinnoissa johtuen siitä, että aika moni meidän asiakastaloyhtiöistä ei pääse niitä vähentämään. Ja asennuspalveluun kuuluu erillishinnoiteltuna asennettavat älypalovaroittimet per kappale. Asennuspalvelussa uusi älypalovaroitin asennettuna käyttöön otetaan tarkastettuna 62 €. Ja palovaroittimen pariston kesto on 10 vuotta ja laitetakuu on 5 vuotta. Sitten palovaroittimen paristoa tässä älypalovaroittimessa ei voi eikä saa vaihtaa asukkaan toimesta, sisältää vanhojen palovaroittimen poistamisen sekä kierrätyksen. Sitten on myös tämä tarkistuspalvelu, joka tulee asentamisesta seuraavana vuotena, eli siis ei samana vuonna kun ne asennetaan, vaan vuoden päästä siitä tulee tarkastuspalvelu käyntimaksu ja sitten tulee tuo tarkastuspalvelu 3,10 € per huoneisto, joka on huomattavan halpa, ja tämä halpuus, edullisuus perustuu juuri siihen, että sinne asuntoon ei tarvitse mennä sisälle. Mikä tietysti, jos asukkaalla on etäkokous päällä tai sukulaisia kylässä keskellä päivää, niin ei se ole kiva, kun sinne rampataan kesken kaiken. Mutta nyt sitten sähköverkkoon kytketty. Ja minkä takia tämmöistä älypalovaroitinta ei ole saatu luotua näihin sähköverkkoon kytkettyihin palovaroittimiin, ja se johtuu siitä, että Suomi on aika pieni markkina. Jos täällä muutama miljoona palovaroitinta on, niin mä luulen, että Saksassa myydään niitä niin kuin saman verran viikossa tai kuukaudessa, jolloin kun meillä on käytännössä ainoana maana sähköverkkoon kytkettyjä palovaroitin niin vaatimuksena, erityisesti uusissa rakennuksissa, jos peruskorjataan, niin tätä älytoiminnallisuutta ei ole saatu kehitettyä tuolla maailmalla. Meillekin moni palovaroitin tulee Irlannista tai Saksasta, ja sen takia sitten tämä ei ole tämmöinen älyversio, vaan on sähköverkkoon kytketty palovaroitin. Mutta ei huolta, tässäkin on asennuspalvelu ja tarkastuspalvelu, ja siinäkin on hinnoiteltu alvilla per palovaroitin. No, nyt sitten on hyvä tietää se, että pelastussuunnitelmat ja lakisääteiset laitehuollot ei riitä kiinteistöjen paloturvallisuuden vaatimuksiin. Eli tyypillisestihan on niin, että kun on olemassa joku kiinteistö, niin siellä on huoltomies, joka vähän kävelee ja katselee, että sammutin on mennyt vanhaksi ja noin savuluukut, ne pitäisi nyt sitten huoltaa. Ja vähän niin kuin tavallaan hän huomioi sitten, kun on puutteita, mutta onko kaikki huoltomiehet koulutettuja pelastuslain vaatimuksiin ja muihin säädöksiin? Ei välttämättä. Vaikka huoltomiehet on ihan loistavia huipputyyppejä, todella osaavia, varsinkin jos on sattunut sellainen erityinen helmi omalle kiinteistölle, niitä paljon löytyy, niin nämä pelastuslait ja säädökset asettaa rakennusten omistajille, kiinteistöjen vastuuhenkilöille ja asunto-osakeyhtiöiden hallituksille velvoitteita huolehtia paloturvallisuudesta ja arvioida sekä poistaa paloriskit. Ja tähän sitten on tämmöinen riskikartoitus, joka on jatkuva tai kertaluontoinen palvelu, ja tämä on niin, että pelastuslain mukaan pelastussuunnitelma, eli tuttavallisemmin kavereiden kesken pelsu, on laadittava kaikkiin kiinteistöihin, joissa on vähintään 3 asuinhuoneista. Pelastussuunnitelma tulee pitää ajan tasalla sekä tarvittavat päivitykset on tehtävä, jos tulee muutoksia.
nämä sitten pystyy tietysti tekemään digitaalisesti, että tässä on toinen kohdekäynti, jossa käydään läpi jopa 242 eri kohtaa. Ja tosi tyypillisiä semmoisia puutteita, joista ehkä ystäväni tässä Teemu pian kertoi omassa puheenvuorossa pikkasen lisää, on esimerkiksi niin kuin läpiviennit ja palokatkot, eli jos on vaikka ollut putkiremppaa ja on tehty läpivientejä kellaritiloissa, niin usein siinä ne palokatkot on puutteellisesti tehty. Ja se on nyt todella tyypillinen, tai sitten voi olla esimerkiksi kerrosten numerointi, että jos on savua, niin sitä ei numeroita sillä lailla, että se loistaa pimeässä, tai esimerkiksi lakihan ei vaadi, että julkisissa tiloissa pitää olla palohälyttimiä, mutta on se nyt kerta kaikkiaan fiksua niitä sinnekin laittaa, että suositellaan. Nyt sitten tästä laista käytiin pikkasen läpi, eli muistutus siitä niin, jotka tuli pikkasen myöhemmin kuuntelemaan, että hankinta- ja kunnossapito siirtyy palovaroittimissa 26 alusta alkaen siirtymäajan jälkeen asukkaalta rakennuksen omistajalle, ja tämä on tullut voimaan jo vuoden 2024 alusta. Kattaa sähköverkkoon kytketyt tai painistokäyttöiset palovaroittimet ja asennuksen tarkastukset sisältyy tähän palveluun. Ja nyt toinen ihan todella tärkeä asia. Te tiedätte, että maailmalla on kuohunut pitkään ja Suomi on liittynyt NATOon. Ja itse näkisin, että meidän kansallisvelvollisuutena on pistää väestönsuojat kuntoon, koska erityisesti sen takia, että toimintakunnan ylläpitäminen on kiinteistöllä lakisääteinen velvollisuus. Ja väestönsuoja on pidettävä sellaisessa kunnossa, että se on mahdollista ottaa käyttöön 72 tunnissa. Ja väestönsuojaisen materiaalille tulee tarkastaa vuosittain ja laajempi tiiveyskoe on suoritettava 10 vuoden välein. Laajempi siis tiiveyskoe. Eli vuositarkastus, tiiveyskoe joka vuosi, joka 10. vuosi, tietysti 10. vuosi, sitten on myös käyttöönottosuunnitelma. Kuka tekee mitä, jos ja kun väestönsuoja pitää ottaa käyttöön. Se on todella tärkeää olla olemassa ja sitten tietysti tarkastaa ne vanhat, että jos joku on jo edesmennyt tai muuttanut taloyhtiöstä pois, niin silloin nimet kannattaisi vaihtaa niin kuin ajan tasalle, että on oikeasti se vastuuhenkilö, on mietitty näitä asioita pikkasen tarkemmin. Muuhun paloturvaan tämä on yllättävän laaja asia, että sanoisin, että tähän asiaan liittyen ei kannata Teemulta kysyä yhtään mitään, kun se vastaa tosi pitkästi. Pikapalopostit, siitä tuli puolen tunnin luento mulle yksi kerta. Mä en ihan tarkkaan muista, mitä kaikkea Teemu kertoi, mutta kohta kuullaan lisää, jos joku täällä yleisössä niistä kysyy. Sitten on tuikin tärkeitä asioita nämäkin, savunpoistojärjestelmät, turva- ja merkkivalojärjestelmät, hälytyksen siirtopalvelu. Näitä ei ehkä ihan joka kohteessa ole, ehkä pikapaloposteja, vaikka taisi olla vantaalaisissa taloyhtiöissä erityisen paljon, jos mä oikein muistan. Mutta sitten tietysti, että kaikkiin kiinteistöihin, niissä välttämättä ei ole myös tätä hälytyksen siirtopalvelua. Moni ei välttämättä tiedä edes, mikä se on, mutta monelle se on sitten varmaan hyvinkin tuttu asia. Me ollaan vähän kaksijakoista porukkaa täällä kuuntelemassa, kun näitä kiinteistöjä on joka lähtö. Retta hoitaa Suomessa 10 000 kiinteistöä. Miettikää, ihan järjetön määrä kiinteistöjä. Meillä on tosi iso velvollisuus kertoa meidän asiakkaille näistä asioista, koska ne kuuluu lain mukaan hoitaa. Sitten on myös mahdollista saada Pelsun digitaalinen päivityspalvelu erillisenä palvelunaan ilman muita etuja. Tämä toimitusprosessi menee siis sillä lailla, että tehdään tilaus, tulee tilausvahvistus, ja sen jälkeen kun hallitus on päättänyt, että nyt sitten laitetaan nämä palohälyttimet kuntoon, että emme halua olla Matti Myöhäisten joukossa paniikissa miettimässä, että saadaanko tämä homma joulukuun loppuun 2025 mennessä tehtyä, vaan ollaan nyt jo 24 puolella tekemässä tämä asia. Eli vaikka me ajatellaan niin, että okei, aikaa on, mutta sitten toisaalta kun mietin mun omaa taloyhtiötä, niin minkälainen meidän päätöksentekoprosessi me tavataan kerran kuukaudessa, ei välttämättä muista joka asia ottaa joka kokoukseen, kyllä tässä nyt vaan kestää, jonka takia kannattaisi olla aikaisin liikkeessä. Eli tulee tilaus, sitten sieltä tulee tilausvahvistus tämän sopimuksen päätteeksi, sovitaan asennuksen aikataulu, asennuksesta viestitään asukkaille, asiantuntija tulee asentamaan palovaroittimen, luovutetaan dokumentit asiakkaalle, sitten suositus on, että asukkaat testaa palovaroittimen kuukausittain, asiantuntija tarkastaa palovaroittimet vuosittain kaukoluennalla, vuosittain, ja sitten tulee huoltopäiväkirja omaretta verkkopalveluista. Näissä älypalovaroittimissa muun muassa näkee, että onko ne testattu asukkaiden toimesta. Se on tietysti hyvä, hieno ominaisuus. Tässä on vähän tämmöisiä kysymyksiä ja vastauksia, jotka olen jo aikaisemmin saanut. Ja näistä, tämä on niin pieni määrä, mutta on se nyt hyvä käydä tästäkin läpi. Että nyt sitten, jos teille ei ole tullut omaan kysymyksenne tässä vastausta, niin laittakaa kysymyksiä tuonne Teemun kanssa, koetaan sitten vastailla tässä tämän kavalkaadin loppuvaiheessa. Eli jos yhtiössä on myös liiketiloja, koskeeko muutos myös niitä tiloja? Lähtökohtaisesti tämä koskee vain asuinhuoneistoja.
Eli liiketiloissa vastuukysymykset tulisi sopia vuokrasopimuksissa kautta taloyhtiön yleisissä ohjeissa. Moni taloyhtiö on nyt pieni liiketilan varoittimen jo hankkinut, koska voihan sielläkin palaa, ettei se nyt vaan, eihän se palaminen ole mikään asuinhuoneistojen etuoikeus, vaan missä tahansa voi palaa, eikö niin? Tämä nyt tuntuu tyhmältä sanoa, mutta välillä pitää vaan sanoa itsestäänselvyyksiä, että itsekin ymmärtää ne. Eli miten se etäluenta rivi- ja luhtitaloissa onnistuneen? Kyllä onnistuu. Radioalut lävistää hyvin rivitalojenkin seinät, eli käytännössä pihalta kautta ovelta, kuitenkin asunnon ulkopuolelta. Onko Retta Plus palvelun otettavat palovaroittimet välttämätön tarkastaa vuosittain palveluntarjoajan toimesta? Voiko käyttäjä testaa niitä itse? Jos laite vikaantuu, voiko huollon kautta korjauksen tilata muualta? Tämä tulee tarkastaa meidän toimesta, myös vielä takuupalautukset lähtökohtaisesti meidän kautta. Laitteella on 10 vuoden käyttöikä. Mitä tähän tarkastukseen siis sisältyy? Palovaroittimen toiminta tarkastetaan sitten, kun sen aika softaan, eli tietokoneen, puhelimen, laitteen avulla. Teemu kertoo kohta, se osaa sen paremmin kuin minä. Mäkin osaan kyllä aika hyvin nykyään. Eli tässä ei mennä huoneistoon, säästää aikaa, kun tarvitsee laputtaa ja tiedottaa, pikakodit tuottaa käytävältä. Mitä asioita tarkastetaan? Savukammion likaisuus, pariston jännite, onko varoitin paikallaan, onko varoitinta testattu, onko varoitin toiminnassa. Tässä mä voisin pikkasen ottaa tämmöisen välihypyn tässä ja kysytään Teemulta nyt jo kysymys. Teemu, hei, jos mä haluan säästää rahaa, miksi mä en mene vaan rautakappaa ostaa niitä ison laatikon noita älyttimiä ja itse asentaa, niin miksi mä en tekisi niin? No voi sanoa näin, että kukaanhan ei kiellä sua tekemästä sillä tavalla, se on täysin mahdollista. Jos sä haluat nykyaikaisen ja aidostikin toimivan kokonaisuutena myöskin kustannustehokkaan ratkaisun, niin sä valitset silloin älykkään vaihtoehdon. Tarkoittaa sitä, että meistä varmaan aika harva haluaa asentaa omaan kiinteistöön vaikkapa vanhentunutta teknologiaa, vaan halutaan asentaa sitä uusinta teknologiaa. Ja käytännössä miettii meidän palovaroitinta, niin se on aika helppo, se on vaivaton vaihtoehto taloyhtiölle, ja tämä kokonaispalvelu on tässä se kysymys. Jos sä teet Retta Plus-sopimuksen meidän palovaroitin palvelusta, niin sä et hanki silloin pelkästään palovaroitinta, sä hankit sen palvelun. Sä hankit jonkun asiantuntijayrityksen asiantuntijan, joka pitää huolta siitä, että ne palovaroittimet toimii. Se asiantuntijayritys pitää huolta siitä, että ne palovaroittimet toimii, jos tapahtuu se onnettomuus. Käytännössä huoneistopalossa on 2-5 minuuttia aikaa reagoida, kunnes se palo kehittyy siihen pisteeseen, että se on hengenvaarallinen. Sillä hetkellä se palovaroittimen pitää toimia. Ja tätä palvelua sä hankit meiltä, et yksittäistä palovaroitinta. Kiitos Teemu. Kuulosti ainakin omaan korvaan erittäin fiksulta. Nyt sitten omalta osaltani kiitän ja muistutan siitä, että tässä luodaan parasta arkea palvelu kerrallaan Retta Plus-palveluiden avulla. Teemu, ole hyvä. Iso kiitos. Hyvä alustus Jaronilta ja vielä kertaalleen hyvää päivää teille kaikille. Tosiaan Teemu Kajava, Safetumin toimitusjohtaja, yrittäjä. Alkuun muutama sana siitä, mitä me yrityksenä tehdään Suomessa. Me ollaan kotimainen asiantuntijayritys. Tällä hetkellä me työllistämme yli 60 asiantuntijaa ympäri Suomea. Toimitaan valtakunnallisesti ja meidän tehtävä on edistää kiinteistöjen paloturvallisuutta ja varautumista. Tuossa äsken Jaron hyvin kuvasi sitä, että miten riskitarkastukset, pelastussuunnitelma, pikapalopostit on tärkeitä asioita, niin viime vuonna me tehtiin Safetumilla yli 3500 riskitarkastusta, minkä aikana me arvioitiin sitä, että mikä tekijä voisi aiheuttaa sen tulipalon sillä taloyhtiössä ja mitä sen taloyhtiön pitää tehdä, jotta se voisi ehkäistä ne onnettomuudet siellä taloyhtiössä. Ja käytännössä hyvin usein tällä riskitarkastuksella on myöskin mukana taloyhtiön hallituksen puheenjohtaja, joku taloyhtiön hallituksen jäsenistä tai jopa koko taloyhtiön hallitus. Meillä on tällä hetkellä hieman yli 20 000 asiakaskiinteistöä ja noin 17 000 pelastussuunnitelmaa on meidän palvelussa meidän ylläpidon piirissä. Ja väestönsuojatkin on meille keskeinen tuotantohaara. Me tarkastettiin viime vuonna yli 2000 väestönsuojaa ja niin kuin Jaron äsken kuvasi, niin 2022 vuoden maaliskuussa alkoi kyllä aika pitkälti niin kuin suomalaiset väestönsuojat sitten tulemaan kuntoon ja peruskorjauksia tehdään aika vauhdikkaasti tälläkin hetkellä. No, miten palovaroittimet
tämähän lähti liikkeelle tämä lakiuudistus siten, että siitä on aika monta vuotta aikaa, kun ensimmäisen kerran pohdittiin, että pitäisiköhän taloyhtiöiden palovaroittimiin liittyvä regulaatio muodostaa siten, että aidostikin ne palovaroittimet saataisiin kuntoon, koska eri selvitysten perusteella oli havaittu, että niissä taloyhtiöiden asuinhuoneistojen palovaroittimissa oli aika paljon puutteita. Käytännössä 3 ongelmakohtaa. Yksi on se, että palovaroittimet puuttu asuinhuoneistoista, tai toinen, palovaroittimet oli siellä, mutta ne ei toimineet. Ja 3, mikä on ehkä se kaikista kriittisin, että kukaan ei valvo, kukaan ei tarkasta, kukaan ei seuraa sitä, miten ne palovaroittimet toimii, tai onko huoneistoissa palovaroittimia. Ja tämä oikeastaan tuli niin kuin ministeriön selvityksien kautta, Turvatekniikan keskuksen selvityksien kautta sekä myöskin meidän Safetumin tutkimuksien kautta harvinaisen selväksi, että loppupeleissä aika heikosti ne taloyhtiöiden asukkaat piti huolta näistä palovaroittimista. Toki on paljon vaihtelua, vaikka itsekin on saanut sen kyllä niin kuin äidinmaidossa mukana, että aina kun muutin uuteen kotiin, ostin palovaroittimen, mutta valitettavasti kaikki ei toimi tällä hetkellä Suomessa tällä tavalla. Ja tämän takia lainsäätäjä halusi määrittää lain, jonka mukaan se palovaroittimen ylläpito täytyisi siirtää sitten ammattimaisempiin käsiin, eli taloyhtiön vastuulle, jotta voitaisiin välttyä niiltä ihmishengiltä, mitä sitten voi tulipalossa niin aiheutua menetyksiä. Et keskimäärin melkein 40% kuolemaan johtaneista tulipaloista vuosien 2009 ja 2022 välillä, niin palovaroitin ei toiminut. Eikä voisi ajatella, että näissä tulipaloissa nämä ihmiset, jotka on menehtyneet, niin olisi voitu pelastaa, jos huoneistossa olisi ollut palovaroitin, mikä olisi ollut toimintakunnossa. No mitä käytännössä sitten muuttuu? Jaron hyvin tuossa äsken kuvasikin lakimuutosta. Tämä laki on tullut voimaan nyt tammikuussa, eli noin 2 kuukautta sitten. Ja tosiaan siirtymäaikaa muutostöille on tuonne joulukuun loppuun 2025. Ja käytännössä tarkoittaa sitä, että asuinrakennuksen omistajalle on siirtynyt vastuu näiden asuntojen palovaroittimien ylläpidosta, kun aikaisemmin se vastuu oli sillä huoneiston haltijalla. Eli merkittävä muutos. Vastuu on siirtynyt huoneiston haltijalta sille rakennuksen omistajalle. Eli käytännössä taloyhtiömaailmassa puhutaan, että vastuu on taloyhtiöillä, vuokrataloissa, jos on vaikka kunnallinen vuokratalo tai sijoittajavetoinen vuokratalo, niin se on sillä vuokratalon omistajalla. Mitä tämä käytännössä tarkoittaa, niin tässä 4 pääpointtia siitä, mitä sen taloyhtiön tulee sitten tehdä. Kohta 1, kertauksena vielä, taloyhtiön pitää huolehtia, että jokainen asunto varustetaan riittävällä määrällä palovaroittimia. Mä kerron kohta sen tarkemmin, että miten ne palovaroittimet pitää sitten asentaa sinne huoneistoon. Kohta 2, tulee huolehtia siitä, että ne palovaroittimet ovat toimintakunnossa. Eli se, mitä aikaisemmin puhuttiin tuossa jo, mainitsin ne 3 puutetta, mitä on taloyhtiössä havaittu, niin se ei riitä, että hankitaan se palovaroitin, vaikkapa niin kuin Jaron tuossa kuvasi, että otetaan jostain rautakaupasta ja käydään asentamassa paikalleen, niin se ei riitä. Taloyhtiön pitää varmistua ja pitää huolta siitä, että ne palovaroittimet myöskin toimii. Ja tämä on myöskin tärkeää, jos miettii paloturvallisuutta, niin palovaroitin, mikä ei toimi, niin sehän luo vain vääränlaisen turvallisuuden tunteen. Sitten kohta 3, mikä on erittäin tärkeä, niin hieman vastuuta myöskin sille huoneiston asukkaalle. Eli huoneiston asukkaan pitää ilmoittaa, jos se havaitsee jotain vikoja, tai jos se rikkoo sen palovaroittimen, ottaa sen vaikkapa irti tai hukkaa jonnekin. Eli tämä on tärkeää, että taloyhtiössähän kuitenkin se asukas on hyvin usein erittäin tärkeä, jos ajatellaan taloyhtiön turvallisuusorganisaatiota, niin hyvin tärkeä tekijä siinä kokonaisturvallisuudessa, koska käytännössä suurin osa taloyhtiöiden tulipaloista niin syttyy nimenomaan kodeissa. Niin tässä on hyvä, että asukkaalla on myöskin vastuita, ja asukkaan pitää ilmoittaa välittömästi taloyhtiölle, jos se havaitsee vikoja tai puutteita palovaroittimissa. Ja sitten kohta 4, tämä on taas taloyhtiön vastuulla,
taloyhtiön pitää järjestää ilmoituskanava, mitä kautta se asukas pystyy ilmoittamaan tämmöistä puutteesta, minkä hän on havainnut, tai jos hän havaitsee, että palovaroittimessa on vika. Ja tämä ilmoituskanava voi olla vaikkapa joku asiakaspalvelulinja, se voi olla sähköpostitehtävä tai vaikkapa huoltokirjaan tehtävä tämmöinen digitaalinen palvelupyyntö. Eli nämä 4 kohtaa on nyt käytännössä jatkossa, ja jos ajatellaan siirtymäajan jälkeen, niin 2026 viimeistään sen taloyhtiön velvollisuuksia ja vastuita. Riittävästi palovaroittimia huoneistossa, palovaroittimet pidetään toimintakunnossa, asukkaan täytyy ilmoittaa vioista, ja kohta 4, taloyhtiön pitää järjestää se ilmoituskanava, mihin se asukas voi ilmoittaa sen palovaroittimessa havaitun vian. Sitten palastellaan seuraavana nämä 4 osa-aluetta läpi, että no miten nämä asiat sitten pitäisi hoitaa ja miten tämä meidän palvelu myöskin vastaa näihin kysymyksiin. Eli tässä tulee myöskin samalla hieman ehkä tämmöistä niin kuin meidän markkinointiasiaa, miten me halutaan se hoitaa ja samaan aikaan myöskin teille suoraan ohjeita siitä, miten nämä asiat pitää käytännössä sitten järjestää, jotta ne tulee tehtyä oikein. No kohta ensimmäinen, miten se palovaroitin pitää asentaa. Niin Suomessahan laki ja eri asetukset ja Turvallisuuskemikaaliviraston ohjeet antaa aika hyvän lähtökohdan siihen, että miten se palovaroitin pitää sinne huoneistoon asentaa. Myöskin palovaroittimilla on, jokaisella merkillä ja mallilla on omat laitevalmistajan ohjeet, miten se palovaroitin pitää asentaa sinne huoneistoon. Lisäksi palovaroittimen täytyy täyttää tuo standardi EN 14604, jotta niitä saa ylipäätään Suomessa käyttää. Eli Suomessa on aika hyvä lainsäädäntö siihen, että miten palovaroittimia pitää asentaa, mihin ne pitää asentaa, kuinka paljon niitä pitää olla ja minkälaisia palovaroittimia ylipäätään saa käyttää. Ja näitä lakiohjeita, asetuksia, oppaita kun noudattaa, niin pystyy asentamaan sen palovaroittimen oikein. No miten sitten käytännössä, tuossa on 11 kohtaa siitä, että miten me Safetumilla suoritamme asennukset, miten se asennus pitää suorittaa, että se tulee tehtyä asianmukaisesti. Ensimmäisenä on se, että kun mennään asentamaan se palovaroitin sinne huoneistoon, niin täytyy varmistaa se, että montako palovaroitinta me tarvitaan sinne. Palovaroittimia täytyy asentaa 1 palovaroitin jokaista alkavaa 64 kohti per kerros tasalle. Eli tämä pitää selvittää ensin. Montako palovaroitinta meidän täytyy asentaa sinne huoneistoon. Seuraavana täytyy miettiä se, että mihin sen palovaroittimen voi asentaa. Täytyy pohtia riskit, mikä paikka voi syttyä, missä paikassa palovaroitin aidostikin havaitsee sen alkavan palon nopeasti. Ja lisäksi täytyy miettiä vielä se, että mikä on sellainen paikka, mistä ei tulisi tämmöisiä erheellisiä palohälytyksiä. Kaikki nämä täytyy huomioida siinä, kun sitä palovaroitinta asennetaan. Sitten täytyy totta kai muistaa sekin, että ei saa olla lähellä esteitä, pitää laittaa kattoon, ei saa laittaa seinään. Ja sitten täytyy huomioida kaikki kattokulmat ja erilaiset viistokohdat. Ja kaikki nämä täytyy miettiä ennen kuin voidaan kiinnittää se palovaroitin. Okei, nyt me ollaan valittu oikea määrä palovaroittimia, ollaan löydetty asennuspaikat palovaroittimille, niin 3. on se asennustapa. Mä itse näen niin kuin yrittäjän laatunäkökulmasta sen, että ainut oikea asennustapa on ruuvata se palovaroitin sinne kattoon kiinteästi paikalleen. Osa voi ehkä puhua tämmöisen liimakiinnityksen puolesta tai tarrakiinnityksen puolesta, mutta niin kuin tässä kuvassa näkyy, niin ainut oikea tapa on ruuvata se palovaroitin paikalleen, sotkematta, likaamatta sitä asukkaan huoneistoa. Eli täytyy olla todella hyvät työkalut, täytyy olla ammattimainen tekijä ja täytyy olla myöskin erilaiset suojavälineet kunnossa. Okei, nyt me ollaan myöskin asennettu se palovaroitin sinne. Sitten täytyy tehdä toimintatestaus, täytyy kirjata se palovaroitin sinne meidän etälukuohjelmistoon. Ja sen jälkeen, jos se asukas on paikalla, niin voidaan kertoa asukkaalle, miten sitä palovaroitinta voi käyttää. Miten vaimennetaan, jos on vaikka ruoankärvä aiheuttaa hälytyksen, miten se palovaroittimen voi vaimentaa, mitä tehdään vikatilanteessa. Keskimäärin meillä, kun me ollaan nyt asennettu tuommoinen 2500 palovaroitinta Suomessa tämän vuoden puolella, niin noin 40% asennuskerroista ja asukas on sillä paikalla tällä hetkellä. Lisäksi asukkaalle jää kirjallinen ohje, eli toimintaohje siitä,
miten se palovorotin toimii, miten pitää toimia eri palovaroittimen hälytystilanteissa. Ja tämä ohje on myöskin luettavissa digitaalisessa muodossa ja 3 eri kielellä tällä hetkellä, suomi, ruotsi ja englanti. Sitten viimeinen on se, että asennusdokumentaatio. Tämä on erittäin tärkeä teille taloyhtiöiden hallituksien päättäjille. Eli täytyy tehdä selkeä asennusdokumentaatio siitä, mitä asennettiin, minne asennettiin, ei pelkästään mihin huoneesta, vaan myöskin mihin tiloihin, minkälaisia palovorotin malleja, miten ja kuka asensi. Ja tämä asennusdokumentaatio täytyy sitten löytyä taloyhtiön hallitukselta, ja me toimitamme sen teille sähköpostilla ja myöskin digitaaliseen muotoon. Jos teillä on käytössä SafeTomin pelastussuunnitelma, se löytyy sieltä. Jos on käytössä oma Retta-verkkopalvelu, se löytyy sieltä. Eli tämä asennusdokumentaatio on semmoinen tärkeä, koska jos tapahtuu se pahin, tulee se tulipalo ja vaikkapa sitten aiheutuu omaisuusvahinkoja tai jopa kuolonuhreja, niin silloin nämä kaikki dokumentaatiot täytyy löytyä hallitukselta, jotta se voi kertoa, että he ovat tehneet sen, mikä on heidän vastuulla ollut. Ja sitten kohta 11, viimeinen, mutta ei vähäisin, niin jos tämä asiakas on SafeTomin pelastussuunnittelupalvelussa, niin me tehdään myöskin siihen pelastussuunnitelmaan päivitys tähän samaan hintaan, mikä kuuluu tähän palovaroittimen asennukseen. Eli näin asennetaan palovaroitin oikeaoppisesti. Jaro tuossa varoitti, niin kohtuu sitten tulee seikkaperäisesti kerrottua nämä osa-alueet. Sitten mennään seuraavana siihen, että no miten me pidetään se palovaroitin toiminta kunnossa? Miten me varmistetaan, että se palovaroitin toimii? Tehdäänkö me sillä tavalla, että joka vuosi kierretään jokainen huoneisto läpi ja kompuroidaan tikkaiden kanssa siellä likaisilla kengillä ja häiritään koiria ja etäkokouksia ja täytyy saada tuplalukot auki ja näin. Näin ei tarvitse nykymaailmassa enää toimia. Meidän ohje on, että nämä palovaroittimet testattaisiin vähintään kerran vuodessa, niin kuin Jaron äsken kuvasi. Käytännössä palovaroitin on niin tärkeä tekninen laite, että mä itse voisin suosittaa sitä, että jopa niin kuin päivittäin kokeiltaisiin, että toimiiko se. Mutta käytännössä jos miettii niin kuin taloyhtiön maailmaa, niin puolen vuoden välein ehkä 3 kuukauden välein, jos on joku seniorikohde tai muuta riskikohde, mutta minimissään kerran vuodessa. Ja sama huoltoväli on muun muassa savunpoistolaitteilla, turva- ja merkkivaloilla, automaattisilla paloilmoittimilla. Kaikissa on tämä 1 vuoden tarkastussykli. Ja meidän palovorotin on älypalovorotin. Siinä on sisällä radiolähetin. Me voidaan lukea sen palovarottimen kaikki tiedot meidän radiovastaanottimella ja meidän softalla. Eli jokainen palovaroitin voidaan tarkastaa, niin kuin tuossa kuvassa on, niin etäluennalla. Asukkaat ei edes huomaa sitä, että palovarottimet on tarkastettu, ja aina kun se tarkastuskierros on tehty, niin hallitukselle tulee sitä raportti sekä sähköpostiin että myöskin digitaaliseen muotoon. Jos on meidän pelastussuunnitelma, se löytyy sieltä. Jos on oma Retta-palvelu käytössä, se löytyy sieltä. Ja jos me havaitaan jotain puutteita, tässä näkyy seuraavana lista siitä, että mitä kaikkea tämä palovorotin kertoo meille tässä etäluennassa. Niin jos havaitaan vaikka, että palovorotin ei olekaan paikallaan tai joku on peittänyt sen tai sitten jostakin syystä niin kun se palovarottimen savuntunnistuskammio on tosi likainen, niin kaikesta näistä tulee meille sitten sinne ilmoitus siihen ohjelmistoon ja me raportoidaan se teille, jotta te voitte reagoida siihen ja korjata sen ongelman. Tämän raportin yhteydessä, kun me toimitamme sen, niin te saatte myöskin korjaussuunnitelman siitä, että mitä näille eri puutteille, mitä ehkä on havaittu, niin tulisi sitten tehdä. Ja tuossa on tosiaan lista noin 10 kohtaa siitä, että mitä tämä palovoroitin kertoo meille tällä etäluennan avulla. Niin se kertoo muun muassa sen, että toimiiko savuntunnistuskammio. Se kertoo sen, onko se palovoroitin pölyyntynyt vaarallisen paljon. Onko sitä peitetty. Se mittaa koko ajan 50 senttiä alaspäin, 50 senttiä sivulle. Eihän siinä ole mitään esteitä ympärillä, jotta se olisi toimintakuntoinen. Se kertoo meille, onko se palovoroitin edelleenkin paikallaan. Se kertoo meille pariston jännitteen. Näissä kaikissa meidän älypalovarottimissa on 10 vuotta kestävä litiumparisto. Eli paristoja ei tarvitse vaihtaa tämän 10 vuoden aikana kertaakaan. Se kertoo meille, toimiko sireeni, ja se kertoo myöskin sen, niin kuin Jaron kuvasi, että onko asukkaat tehneet ne kuukausitestejä sinne.
Sehän on ihan asunnosta riippuen. Välillä niitä tehdään tosi paljon, välillä ne jää kyllä sitten kaikilla tekemättä. Lisäksi palovaroitin kertoo siitä, että onko sillä tullut tämmöisiä aitoja palohälytyksiä. Eli kaikki nämä tiedot me saadaan etätarkastuksen avulla luettua menemättä sinne asuinhuoneistoon. Ja tämä on se syy siihen, miksi me haluamme suositella teille tämmöistä älykästä palovaroitinpalvelua, koska tämä on A, turvallinen, B, tämä on kustannustehokas ja C, että on aidostikin niin kuin helppo ja vaivaton, mutta samaan aikaan vastuullinen ja turvallinen ratkaisu niiden taloyhtiöiden asukkaille. Eli näin tulisi varmistaa ja näin me varmistamme palovaroittimen toiminnan. Sitten tämä kohta 3, miten ne vikatilanteet? No sitten kun tulee perjantai-iltana 23.15 tai aamuyöllä 03.30 se ongelmatilanne, että palovaroitin piippaa vikaa tai asukkailla joku muu ongelma tai kysymys siihen palovaroittimeen liittyen, niin meidän call center päivystää ympäri vuorokauden, ympäri vuoden. Se on sertifioitu hälytyskeskus, jossa päivystäjä vastaa teidän taloyhtiöiden asukkaiden palvelupyyntöihin. Keskimäärin tällä hetkellä vastausviive on 1 minuutti. Eli jos nyt soittaa meidän hälytyskeskukseen, niin vastaus on keskimäärin 1 minuutti. Jos palovaroittimessa on vika, sinne täytyy tehdä joku korjaustoimi, se vaikka piippaa vikaa, se on likaantunut tai joku muu ongelma, niin tällä hetkellä keskimäärin me saadaan aloitettua ne korjaustoimet 1 vuorokauden aikana, nimenomaan 1 arkipäivän aikana. Tämä voi tarkoittaa sitä, että me lähetämme asukkaille uuden palovaroittimen, tai meidän asentaja menee ja vaihtaa sinne uuden palovaroittimen tilalle, tai tehdään siihen palovaroittimeen joku tarkastus ja korjaus. Eli tämä tuo taloyhtiölle, että myöskin isännöitsijälle sitä helppoa ja huolettomuutta, että se asukas voi soittaa sinne meidän call center-palveluun. Ja hyvin usein siis tällä hetkellä 99%, jos tulee tämmöisiä ongelmatilanteita, ne selviää sillä, että meidän päivystäjä kertoo vaan vaikkapa ohjeen, että painat testipainikkeesta, niin saat sen hälytyksen katkaistua, koska se aiheutuu vaikkapa ruoan laiton yhteydessä. Hyvin tämmöisiä yksinkertaisia asioita, niin meidän päivystäjä auttaa ja opastaa ja kertoo ohjeet. Ja tärkeää muistaa, että meidän huolto-organisaatio toimii ympäri Suomen. Eli jos tulee vaikka tilanne, että Rovaniemellä tarvitaan kuitenkin se asentaja sinne paikalle, tai sitten Oulussa tai Lappeenrannassa tai Sodankylässä tai Kuusamossa tai Helsingissä, niin meidän huolto-organisaatio operoi ympäri Suomen. Siinä oikeastaan aika niin kuin juurta jaksain kerrottuna se, että miten palovaroittimet pitää asentaa, mitä teknologiaa kannattaa käyttää, miten palovaroittimen toiminta tulisi tarkastaa ja miten sitten niin kuin päivystys, asukkaiden tuki tulisi järjestää. Ja käytännössä nämä 4 osa-aluetta on ne, mitkä myöskin meidän palveluun kuuluu. Eli helppo ja huoleton avaimet käteen asennus, huipputeknologiaa kustannustehokkaaseen hintaan, asiantuntija tarkastaa palovaroittimen toiminnan säännöllisesti ja call center auttaa, jos tulee kysymyksiä sitten palovaroittimen toiminnasta tai tulee joku vikatilanne, mihin tarvitaan apua. Ja näin tämä toimii ja kiitos kun sain tämän kertoa ja nyt on varmaan kysymyksiä muutama siellä, niin meillä on hyvin aikaa antaa niihin vastauksia. Joo, sieltä otetaan ne kysymykset tässä esille, mutta nyt sitten tuli kysymyksiä ja vastauksia. Eikö sulla siellä pieni hetki tästä? No niin, nyt nähdään täällä kysymyksiä ja vastauksia osio. Mitäs meillä on sinne tullut? Jotakin on kuitenkin kysytty. Riittääkö, täällä on hyvä kysymys, riittääkö asukkaan vikailmoituskanavaksi pelkkä puhelu isännöitsijälle
ilmoittaa puheenjohtajalle. Käytännössä siis näin voidaan tulkita, että kyllä, kunhan on kanava, mihin ilmoittaa ja se vika-ilmoitus otetaan vastaan. Eikä älypalovaroitin voi itse ilmoittaa, jos siinä on vika. Tarkastus kerran vuodessa kuulostaa liian harvoin tehtävältä. Hyvä kysymys. Käytännössä siis tämä palovaroitin mittaa omaa toimintakuntoa ympäri vuorokauden. Eli se mittaa koko ajan, toimiihan kaikki sen osa-alueet kunnolla. Sireeni, paristo, savuntunnistuskammio, onhan se paikallaan. Käytännössä siis, jos miettii hintapistettä, niin semmoinen palovaroitin, mikä olisi kytketty ympäri vuorokauden hälytyskeskukseen, niin sen kustannuspiste on 2 tai 3 kertaa kalliimpi. Tämän takia ollaan päädytty siihen ratkaisuun, että tämmöinen palovaroitin, mikä tarvittaessa ilmoittaa viasta paikallisesti, tai sitten käydään tarkastaa vuosittain, niin se on varmastikin tähän nykyiseen tilanteeseen vähintäänkin riittävä ja parantaa nykyistäkin turvallisuustasoa aika paljon. Siellä oli hyvä kysymys. Markkinoilla on palovaroittimia, joiden patterin kesto on 5 vuotta tai jopa enemmän, kyllä. Eli Retta Plus-palveluun on valittu nimenomaan palovaroitin, missä on 10 vuotta kestävä paristo. Koskeeko lainsäädäntö myös kiinteistöosakeyhtiöitä, joissa on halli- ja toimistotiloja sekä yksi asunto? No käytännössä kyllä, siis puhutaan rakennuksista ja puhutaan asuinhuoneistoista. Eli silloin tällä kiinteistö Oy:llä on velvollisuus järjestää tämän yhteen asuntoon se palovaroitin. Sitten Jessica kysyy, millä teknologialla kaukoluenta on toteutettu? Se on radioteknologiaa. Miten tietoturva on huomioitu? Jokainen palovaroitin lähettää salattua radiotaajuutta, eli se yhteys on salattu, ja sen salauksen pystyy avaamaan ainoastaan ohjelmisto, johon on nimenomaan merkitty se kyseisen palovaroittimen salausavain. Ja tämä salausprosessi rakennetaan täällä palovaroitin tehtaalla Irlannissa. Eli käytännössä tätä radiotaajuutta ei pysty lukemaan, ellei ole nimenomaan sen kyseisen palovaroittimen salausavainta, millä se taajuus avataan ja voidaan tulkita. Ja palovaroitin ei ole jatkuvasti yhteydessä internettiin, että se on ihan puhtaasti paikallinen. Sitten hyvä kysymys. Täsmennän vielä, eli vastuu on jo lain mukaan siirtynyt taloyhtiöille, joten miten tulee toimia, jos asukas ilmoittaa esim. Toimimattomasta palovaroittimesta jo nyt siirtymäajalla? Onko yhtiöllä vastuu siis hankkia ja asentaa uusi? Erittäin hyvä kysymys. Tästähän ei ole vielä käytännössä ennakkotapauksia olemassa. Joten se, että niin kuin osittain on spekulaatiota antaa tähän vastausta. Käytännössä teidän kannattaa taloyhtiölle tehdä jonkinlainen kirjaus siitä, miten te aiotte tämän asian hoitaa tässä siirtymäajalla. Ja kun teillä tulee tämmöinen yksittäinen ongelmatilanne, te voitte tukeutua siihen kirjaukseen. Esimerkiksi vaikka näin, että taloyhtiö aikoo asentaa uudet palovaroittimet 2024 vuoden syksyllä, ja ennen sitä tapahtuvissa vikatilanteissa asukkaalla on velvollisuus hankkia palovaroitin omakustanteisesti niin kuin sen vikaantuneen tilalle. Eli tärkeintä on se, että te taloyhtiönä teette selkeän suunnitelman tämän 2 vuoden aikana, miten tämä vastuukysymykset jatkossa hoidetaan. Etäluonnan kantamametreissä tehdas ilmoittaa avoimessa tilassa, eli open space, niin se on 5 kilometriä. Käytännössä kaupunkiympäristöissä puhutaan tuommoinen 50 metriä, kun erilaiset seinät blokkaa sen yhteyden. Eli kerrostaloissa tämä niin kuin etäluonnan kantama tarkoittaa sitä, että joudutaan tekemään se tarkastus porraskäytävistä. Ehkä voi saada jostain piha-alueelta muutaman huoneiston tarkastettua. Rivitaloissa käytännössä riittää, että ollaan siinä piha-alueella. Ja tämä radioteknologia, mitä tässä palovaroittimessa käytetään, niin on aika lailla samaa teknologiaa, mikä on muun muassa vesimittareissa ja muissakin taloteknisissä laitteissa käytössä, siis Suomessa ja ympäri Eurooppaa. Ja tämä kyseinen palovaroitinmalli, mitä nyt Retta Plus-palvelussa asennetaan, niin se on ollut vuosikausia käytössä Saksassa. Ja siellä on asennettu vastaavia palovaroittimia, siis 10 miljoonia kappaleita. Ja tämä palovaroitinhan valmistetaan Euroopassa, Irlannissa, ja se on käytännössä irlantilainen perheyhtiö, mikä valmistaa näitä palovaroittimia.
Karin kysyy, mitä riskiä näette vastuu ynnä muu kysymyksissä, jos pienet taloyhtiöt hoitavat palovaroittimien tarkastuksen oman hallituksen toimesta, tarkastus plus pöytäkirjat, jonka vuoksi palvelun ostaminen kannattaa. Eli ehkä mä näkisin suurimpana riskinä, mä itsekin ollut taloyhtiön hallituksen puheenjohtaja lähes 4 vuotta, niin on se, että tulkitseeko hallitus varmastikin, että heille riittää osaaminen, osaako he huomioida kaikki nämä vastuukysymykset, osaako he suorittaa itse nämä asennustoimet, tai voiko ne luottaa siihen, että asukkaat suorittaa nämä asennustoimet itse. Ja haluaako hallitus ottaa sellaista vastuuta kannettavakseen, että jokaisen huoneiston palovaroitin on käytännössä niin kuin Jaronin vastuulla tai minun vastuulla, me ollaan vaikkapa hallituksen jäseniä. Niin jos kaikkiin näihin kysymyksiin pystyy vastaamaan kyllä, että löytyy kyvykkyyttä, löytyy halukkuutta tehdä se tekninen puoli, löydetään hyvät komponentit, sekä myöskin löytyy halukkuutta kantaa se vastuu ja ymmärtää se, että jos minä en olekaan enää vuoden päästä hallituksessa, niin se vastuuhan täytyy siirtää uudelle puheenjohtajalle. Niin silloin periaatteessa niin valmiudet löytyy ja voi toteuttaa itse. Sitten tässä joku kysyy, että mitä tapahtuu, kun taloyhtiö vaihtaa isännöitsijätoimistoa, niin periaatteessa on sillä lailla, että kaikki yritykset Suomessa hinnoittelee yksittäisille taloyhtiöille hinnat, jolloin siis kun tulee tarjouspyyntö tai hinnoittelu tai mitä tahansa tehdä, se on niin kuin, taloyhtiöille myyminen on niin kuin yritysten näkökulmasta aika vaikeaa, koska ne ei tiedä, kehen ollaan yhteydessä, mitä pitää tehdä missäkin vaiheessa, jolloin siis se hinnoittelu on yksittäiselle taloyhtiölle ei niin yhtä edullista kuin isolle kiinteistömassalle, jolloin tässä kun taloyhtiö on Rettan asiakkaana, niin nämä Retta Plus-palvelut on edullisempia ja kokonaisedullisempia kuin yksittäiset muut ulotettavat toimijat, jolloin sitten kun taloyhtiö vaihtaa isännöitsijätoimistoon, niin tämä hinta sitten nousee tähän Safetumin yksittäistaloyhtiölle hinnoiteltuun luokkaan, eli poistuu se Rettan asiakkaan etu yksinkertaisesti näin. Joissakin palveluissa voi jopa kaksinkertaistua. Palvelu sinällään voi jatkua entisellään. Joo. Tuossa on hyvä kysymys, mihin tiloihin palovaroittimet huoneistossa asennetaan, kuinka monta huoneistoa kohden, jokaiseen makuuhuoneeseen ja olohuoneeseen, kuka päättää mihin kohtaan. Eli jos me asennetaan se palovaroitin, niin meidän asiantuntija tekee sen valinnan. Ja niin kuin aikaisemmin kuvasin, niin siinä pitää noudattaa niin kuin laitevalmistajan ohjeita, pitää noudattaa sen huoneiston niin kuin rakenteita, ilmavirtaudet täytyy huomioida, esteet, katon kaltevuudet. Ja käytännössä se palovaroitin pitää asentaa siten, että yksi palovaroitin jokaista alkavaa 64 kohti. Ja jos on vaikkapa pieni kolmio, 74 kolmio, niin voi olla, että jokaiseen makuuhuoneeseen välttämättä ei riitä niitä palovaroittimia. Ja aika harva taloyhtiö tällä hetkellä haluaa ostaa tavallaan ylimääräisiä niihin makuuhuoneisiin. Vaikka siis, jos miettii niin kuin riskinäkökulmasta, niin ehdottomasti kannattaisi olla palovaroitin siten, että se on poistumistiellä siinä eteisaulassa, jokaiseen makuuhuoneeseen ja ehkäpä vielä olohuoneeseenkin. Mutta lain mukaanhan käytännössä niin kuin näin montaa palovaroitinta ei pidä asentaa, ellei sitten ole ihan massiivisen kokoinen huoneesta kyseessä. Tämä on vähän tämä paloturvallisuus semmoinen, että ei mekin kannattaisi kysyä yhtään mitään, kun aina tulee vaan uusia velvollisuuksia ja asioita tehtäväksi. Asiat voi aina tehdä paremmin, näin se vaan niin kuin on. Mutta toisaalta jos miettii tavallaan tätä niin kuin meidän palvelua, niin jos te nyt asennatte 2024 tämän Retta Plus palovaroitin palvelun mukaiset komponentit sinne palovaroittimet, niin 10 vuoteen teille ei pidä huolehtia sitä asiasta ollenkaan. Ne käydään etänä tarkastamassa. Isännöitsijä hallitus tulkitsee raportin, erittäin hyvää teknologiaa, erittäin harvoin vikaantuvaa. Parhaimmillaan menee se 10 vuotta, ei mitään vikoja, ei ongelmia. Ja sitten 2034 vaihdetaan vaan uudet ja taas 10 vuotta eteenpäin. Siinä ehtii ihan eri lailla keskittyä ensi talvena sitten lumitöihin tai niiden valvomiseen. Että tässähän tulee vapaa-aikaa melkein. Että tässä on kysymys, mitä hyötyä on ottaa palvelu Rettan kautta versus suoraan Safetumilta, sitä ehkä pikkasen käytiin läpi tuossa toisessa kysymyksessä, eli siis Rettan kautta kun sen ottaa, sen saa etuhintaan, mitä Rettan asiakkaille tehdään, eli edullisemmin kuin yksittäiselle taloyhtiölle, eli kyllä se kannattaa ottaa Rettan kautta. Sitten olemassa olevat palovaroittimet ja hälytykset, niin nehän sitten jää sinne toimimaan, ne vaan kytketään sitten pois päältä. Eli
jos se on semmoinen, minkä asukas on itse laittanut palovaroittimen, nappaa sitten patterit pois sieltä vie kierrätykseen tai ottaa itse pois, mutta kun Retta Plus-palvelusta tulee Savitumin kaverit asentamaan, niin ne jättää ne olemassa olevat palovaroittimet sinne kattoon. Ja sitten tässä on hyvä kysymys, että milloin katsotaan, että vastuu on siirtynyt taloyhtiölle siirtymäajan sisällä. Sä vähän sivusit sitä aikaisemmassa kysymyksessä, voit ehkä siitä taas puhua. No siis käytännössä katsotaan, että vastuu siirtyy siinä vaiheessa, kun taloyhtiö on asentanut sinne ne omat palovaroittimet. Eli sillä hetkellä se vastuu käytännössä voidaan katsoa, että se on siirtynyt. Joo. Ja voisin kannustaa, tuossa yksi taloyhtiö viime syksynä halusi asentaa uudet palovaroittimet jo marraskuussa 2023 siksi, koska siis he tiesi, että heidän asukkaille välttämättä palovaroittimet ei ole kunnossa. Ja ehkä tälleen niin kuin itse, kun mä oon niin kuin turvallisuusalan asiantuntija ja aiheesta kovinkin kiinnostunut, niin se on tavallaan niin kuin, nythän täytyisi toimia sitä nopeammin, mitä enemmän se taloyhtiö ajattelee, että siellä voisi olla näitä huonokuntoisia palovaroittimia, koska jokainen huonokuntoinen palovaroitin voi olla myöskin sille asukkaille hengenvaarallinen. Huolimatta siitä, mikä on lain siirtymäaika. Se on toisaalta niin kuin toissijainen asia. Tärkeämpää on suojella niitä ihmisiä niissä kodeissa. Ihmisiä ja kiinteistöä, eli palanneessa kämpässä ei voi nukkua, tiedänkin tämän, koska aikoinaan mun oma asunto valitettavasti paloi, niin sinne ei voi mennä yöksi, sen jälkeen sen savu on niin piruste, että sinne ei kannata mennä pyörimään. Ehkä tuohon varastokäytävät kysymykset, kuinka varastokäytävät ja rappukäytävät, mennäänkö siellä vanhaan tapaan patterimallilla, niin ehkä ensimmäinen vastaus tähän, että nykyajan paristothan on ihan huikean kestäviä ja laadukkaita. Jos miettii, miten akkuteknologia on kehittynyt, niin tämmöinen 3 voltin litiumparisto, mitä meillä on näissä palovaroittimissa, niin ne kestää 10 vuotta. Tämmöinen palovaroitin on paljon parempi vaihtoehto kuin sähköverkkoon kytketty, koska se on aidostikin helposti liikuteltavissa, jos tulee vaikkapa huoneistoon tai taloyhtiön remontti. Miten nämä sitten älypalovaroittimet kommunikoi keskenään, eli hälyttääkö yksi vai useampi, kun yksi reagoi ja hälyttää? Käytännössä menee sillä tavalla, että jokainen palovaroitin on oma yksikkö, eli ei keskustele keskenään. Siihen ei ole nähtykään tarvetta käytännössä. No miksi tämä sitten pitää aina asentaa kattoon? Rapattu betonikatto ei ole onnistunut asennuspaikka, tässä kysytään. No me ollaan asennettu rapattuihin betonikattoihin näitä nyt kyllä niin kuin siis aika paljon, siis puhutaan varmaan nelinumeroisia lukuja. Tarvitaan hyvä ammattitaito, tarvitaan laadukas porakone, missä on imuri, ja laittaisin kyllä betonikattoonkin sen poraamalla. Ja miksi vaakaa, niin se on laitevalmistajan ohje. Pitää olla vaakatasossa ja nimenomaan katossa, koska savuhan kulkeutuu sinne huoneiston korkeimpaan kohtaan. Sitten tässä kysyttiin, että pitääkö palovaroitin olla kerrostalon käytävissä ja portaikoissa, entä varastoissa, niin asuinhuoneistossa per 64 pitää olla 1 kappale. Näissä julkisissa tiloissa ei ole pakko olla, mutta onhan se nyt vaan järkevää, että sinne laittaa kanssa, eikö näin? Joo, kyllä itse asiassa aika usein tulee nyt semmoinen tilaus, missä toivotaan porraskäytävää ja kellareihin palovaroittimia, mutta ei niinkään niihin makuuhuoneisiin niin kuin bonuksena. Joo. Mikä tavallaan on sille omituista, koska kuitenkin ne makuuhuoneet on niitä, missä niitä tarvittaisiin eniten. Sitten tässä kysytään, että eikö älypalovaroitin voi itse ilmoittaa, jos siinä on vikaa. Tarkastus kerran vuodessa kuulostaa liian harvoin tehtävältä. Tässä on tästä kysyjästä tulee mun uusi seuraava paras kaveri, koska mä oon tätä miettinyt itsekin. Käytännössä palovaroitin tämä valvoo omaa toimintaa ympäri vuorokauden ja se ilmoittaa viasta antamalla äänimerkin ja valomerkin. Mm-hmm. Eli se ilmoittaa sitä viasta ja silloin jos tämmöinen tulee, niin sitten asukkaan täytyy siihen reagoida. Tarvittaessa kysyä meidän call centeristä apua. Hyvin harvinaisia tilanteita, mutta kyllä se valvoo itseään ilmoittaa vikatilanteesta. Tässä on mielenkiintoinen kysymys. Eli kuulijoista suurimmalla osalla on varmasti 10 vuosien kokemus palovaroittimista niiden kanssa toimimisesta. Puhujan oletus tuntuu olevan, että palovaroittimia ei ole eikä niistä huolehdita. Miten menettelisitte 2 vuotta vanhan taloyhtiön kanssa, jos asiat ovat kunnossa? No lähtökohta on se, että kun olen kiertänyt pitämässä erilaisia koulutuksia, niin on enemmänkin kysytty sitä, että kerro perinpohjaisesti, miten tämä asia tulee tehdä. Ihan yksinkertaiset asiat korostettuna. Sen takia kerrottiin aika niin kuin perusteellisesti. Toinen on tämä asiantuntijan näkökulma, että kun sä kysyt jotakin, niin tulee aina tunnin vastaus. Jop. Ja sitten miten menettelisitte 2 vuotta vanhan taloyhtiön kanssa, jossa asiat ovat kunnossa? No siis käytännössä varmaan 2 vuotta teille ei ole vielä tarvetta vaihtaa palovaroittimia todennäköisesti. Teillä on todennäköisesti sähköverkkoon kytketyt palovaroittimet, jos se on 2 vuotta vanha.
Mä tekisin selkeän kunnossapito-ohjelman, miten taloyhtiö hoitaa ja huoltaa palovaroittimia, miten usein se tarkastus tehdään, kuka sen tarkastuksen tekee. Mutta semmoinen niin vaihtotyöhön ei ole vielä tässä vaiheessa tarvetta. Joo, eli tämä älylaiteparistokäyttö, tämän voi siis tämän testataan asunnon ulkopuolella, siis tarkastetaan asunnon ulkopuolella. Joo, nimenomaan se on tässä se vahvuus, koska se tuo tähän kustannustehokkuutta. Keskivertotaloyhtiölle tämä maksaa asennuspalvelu noin 2 000 € ja vuosittainen tarkastus on about 10% siitä asennuksen hinnasta. Te kysytään, voiko älyhälytin soittaa suoraan pelastuslaitokselle? No siis tämä kyseinen malli ei voi soittaa suoraan, mutta sitten jos miettii tavallaan tämmöistä palovaroitinta, mikä on kytketty jollain tavalla johonkin paloilmoittimeen vaikka, niin totta kai silloin se voi ilmoittaa siitä pelastuslaitoksesta, mutta semmoisia käytännössä taloyhtiössä en ole kyllä koskaan nähnyt. Ja nämä palovaroittimet kysytään, mistä nämä hankitaan. Nämä on irlantilaisia palovaroittimia ja tämän koko, kun katsotaan niin kuin työn kustannuksia ja koko muuta, niin iso osasta tästä hankintasummasta jää Suomeen siis, eli reippaasti 90% on suomalaista työtä siellä, kun asennetaan ja muuta. Mutta hyvä, meillä... Ehkä voi korostaa vielä, että valmistus tapahtuu nimenomaan EU-sisällä, eli Irlannissa on tehdas ja se on perheyritys, missä ne valmistetaan. Ja kyseinen malli on ollut käytössä Saksassa vuosikausia etäluettavana, ja siellä on ollut käytössä 10 miljoonia vastaavia palovaroittimia. Sieltä on erittäin hyviä kokemuksia. Ihmishenkiä on käytännössä pelastettu. Niin, ja sitten irlantilaiset on tosi hauskoja tyyppejä. Sekin auttaa. Hyvä, meillä aika loppuu. Tosi hyviä kysymyksiä. Meillä on 1100 päälle hallitusjäsentä täällä kuuntelemassa. Kiitos teille kaikille hyvistä kysymyksistä. Kiitos meidän markkinointitiimille järjestämisestä, hyvästä työstä. Kiitos Teemulle osaamisesta ja asiantuntemuksesta. Ja tästähän tämä lähtee ja hoidetaan tämä homma kuntoon, eikö niin Teemu? Kyllä. Kiitoksia ja erittäin mukavaa päivänjatkoa kaikille kuulijoille. Kiitos, turvallista kevättä.